nyt tee mitään tyhmyyksiä, Paavo. Nattu leväiski. Mennään vähän asialle. Merkki! Tervetty! Anteeksi, mutta voisitteko pitää tätä hetkisen? No millä lailla pitää? No mä en vaan pystyssä, mä tulen ihan heti takaisin. Mitä ihmettä te oikein teet? Me pystytämme teodoliittia, kiitoksia, nyt tätä enää tarvita. Mitä tämä on? Miksi te tulette tänne tuon? Me mittaamme. Onko teidän välttämättä mitattava täällä sisällä? Ettekö tuossa mitata tuolla ulkona? Ulkona? Niin, ulkona pihalla. Eikö siellä ole tarpeeksi lääniä? Seppo! Emäntä hyvä! Ei meidän välttämättä ole mitattava täällä sisällä. Me osaamme kyllä mitata ulkonakin. Olette aivan oikeassa, lääniä kyllä riittää. Periaatteessa me voisimme mitata missä hyvänsä, vaikka 100 kilometrin päässä tähtä. No, mutta miksi te ette sitten tee sitä? Ja miksi emme sitten tee sitä? Miksi kukko ei muni? Siksi, että jos se munisi, se ei olisi kukko, vaan kana. Kun näissä mittaushommissa sattuu olemaan sellainen pieni hassu sääntö, että ne on tehtävä suora. Eikä esimerkiksi tällä tavalla. Taikka tällä tavalla. Niin, taikka tällä tavalla näin. Niin, taikka tällä tavalla. Niin, ei mulla periaatteessa ole mitään pieniä kaaroksia ja mutkia vastaan. Päinvastoin ne voisivat olla hyvinkin piristäviä välillä. Mutta kun meidän insinöörimme eivät hyväksy sitä, heiltä puuttuu sellainen huumorin taiva. Kyllä te selittää osaatte, mutta minä en vieläkään jaksa käsittää, miksi teidän täytyy rahata ihmisten asumuksiin tuollaista rojua? Lyö sitä. Ole hiljaa. Emäntä hyvä, oletteko te koskaan lypsynyt lehmää? Ei, meillä on karjaton maatalous. No oletteko te koskaan leiponut pullaa? Ei, me ostamme kaiken pullan kaupasta. No entä sokerikakkua? No jos sitä kyllä, joskus lapsena. Niin. No jos reseptin mukaan taikinaan täytyy panna juomalasillinen sokeria, mutta te panettekin siihen juomalasillisen suolaa, niin miltä luulette kakun maistuu? Hiekalta. Hiekalta? Mites niin hiekalta? No minä osaan leipoa vain hiekkakakkuja. Ja sitten teidän on korkea aika opetella. Se maistuisi suolaiselta, ymmärrättekö, suolaiselta? Hei, mamma! No hei, Liisukka! Onko tuo se uusi hattu? On. No mitäs pidät? Kaunis kuin 7. Niin lempeys vain teitä pakottakoon. Ja minä punastuen kätken miekkani. On toki paremmatkin päivät nähty. On pyhä kello kirkkoon kutsunut. Pidoissa hyväin ihmisten on oltu ja siunattu sääli kuivattu silmistämme. Siis istu ystävänä pöytään. Käytä hyväksesi, mitä meillä on ja mitä sinä tarvitset. Odottakaa vähän ennen kuin syötte. Minä ensin haen vasikkani niin kuin hirviä ruokin sen. Tuolla on vanhusrukka, joka raskaina askelin on nilkuttanut perässäni puhtaan kiintymyksen tähden. Minä en koske ruokaan ennen kuin hän on saanut riittävästi. Häntä painaa 2 kovaa vaivaa, ikä ja nälkä. Käyn noutamassa hänet. Ne emme tuhlaa mitään ennen teidän tuloanne. Kiitos. Toivon teille siunausta. Kestäkää vielä, kunnes sopimus on selvä. Jos tuon Rosalindan tänne, annatteko hänet Orlandolle? Antaisin ja vaikka valtakunnat. Otatko hänet, jos tuon hänet tänne? Ottaisin hänet, vaikka olisin kuningasten kuningas. Jos minä suostun, otatko sinä minut? Ottaisin, vaikka siihen kuolisi. Otatko sitten tämän paimenen, jos kieltäydyt tulemasta vaimokseni? Siitä sovi. Oletko sinä Feben, jos hän tahtoo? Vaikka Febe ja kuolema olisivat yhtä. Lupasin tämän kaiken järjestää. Pitäkää sananne, herttua. Antakaa tyttärenne. Orlando, sanasi mukaan, ota tämä tytär. Sinä pidät sanasi, Febe, ja tulet vaimokseni. Tai jos sen kelpaa, nait tämän paimenen. Pidä sanasi, Silvius. Sinä otat Feben, jos hän hylkää minut. Minä lähden lopettamaan teidän epäilynne. Tämän paimenpojan piirteissä on jotakin minun tytärtäni muistuttavaa. Uskoinkin, että hän on tyttärenne veli, kun tapasin hänet ensimmäisen kerran. Taitaa tulla taas vedenpaisumuksen aika, kun parit menevät arkkiin. Tuolta tuleekin 2 harvinaista otusta, joita kaikilla kielillä kutsutaan narreiksi.
Minä olen täällä luonnossa. Me taas vieraassa huoneessa. Se on kai meidän osamme. Silloinkin heräsimme niin kuin nyt. Vieläkö muistat? Siitä on 5 vuotta maaliskuussa. Ei, se oli 19. helmikuuta. Muistatko vielä päivämääränkin? Näin sävel soi, näin onnen sävel soi. Se sydämiin luo meidän jälleen taikaa. Näin sävel soi ja kansa karkeloi. Myös rytmiin sen käyn huumaan rakkauden. Näin sävel soi, näin onnen sävel soi. Tää tunteiden on haaveellista aikaa. Näin sävel soi ja tunnelman se loi. Ihmeellisen sen aistii jokainen.